Seuraamme myös nettisivujen ennakkosensuuria vastustavaa mielenosoitusta. Uutiset hetken kuluttua. Yli 500 mielenosoittajaa vastusti nettisivujen ennakkosensuuria Helsingissä. Yli 500 mielenosoittajaa marssi tänään Eduskuntatalon eteen vastustamaan nettisivujen sensuuria. Väkijoukko vastusti poliisin salaista listaa, jonka avulla osa operaattoreista estää pääsyn lapsipornoa sisältäville internetsivuille. Mielenosoittajien mielestä poliisin pitäisi taistella lapsipornoa vastaan kansainvälisen yhteistyön avulla. Tässä marssii nettikansaa sananvapauden puolesta Mannerheimin valovan katseen alla. Poliisi sai viime vuonna oikeuden pitää yllä salaista listaa lapsipornoa sisältävistä internetsivuista. Listan avulla on tarkoitus estää lapsipornon levittäminen internetissä. Lapsipornon listalle on päätynyt myös laillisia sivustoja. Se on saanut nettikansan suuttumaan. Lapsiporno termillä myydään kohta ihan mitä tahansa kansalle. Ja tällainen naisten lehtien blondilogiikka nielee kaiken sumeilematta ja sitten suuri osa kansasta myös, niin intellektuellien on pakko nousta barrikaadeille. Mulla on 3 lasta ja jos mä haluan, että ne ei mene lapsipornosivulle, niin mä katon niiden vieressä. En mä halua, että siellä on sensuroidaan, koska silloin mä en ehkä saa tietää, mitä nämä törpät täällä tekee, koska ne päättää sensuroida sen, jos joku arvostelee niitä. Nettikansa pitää poliisin sensuurilistaa tehottomana. Listan pitäisi olla salainen, mutta se on päätynyt kaikkien nähtäväksi nettiin. Suurin osa kieltolistan osoitteista sijaitsee Yhdysvalloissa. Poliisin tulisikin taistella lapsipornoa vastaan mieluummin kansainvälisen yhteistyön kuin sensuurin avulla, mielenosoittajat vaativat. Oikea ongelma, väärä ratkaisu. Tämä koko listasysteemi, se vaan estää niihin sivuihin menoa, mutta sen läpi pääsee helposti, jos vaan osaa jotain. Esimerkiksi täällä nykyisellä kieltolistallahan on paljon sivuja, jotka on EU-maissa tai Yhdysvalloissa. Et luulisin, että näissä tapauksissa kannattaisi ottaa yhteyttä kyseisten maiden viranomaisiin. Nettiaktiivin mielestä poliisin lapsipornolistalla on vain yksi mahdollinen kohtalo. Alas isoveli! Alas isoveli! Se pitäisi sulkea, lopettaa. Se on toimimaton järjestelmä ja sitä ei pitäisi enää olla. Viestintäministeri Suvi Lindén ei suostunut astelemaan nettikansan eteen.